Hyvät katsojat, lämmintä syyskuista iltaa täältä Arkkitehtuurimuseon kirjastosta. Ja lämpimästi tervetuloa seuraamaan syksyn ensimmäistä 3A Talks museoarkkitehtuurin edistäjän keskustelusarjan jaksoa. Minä olen Uula Neitola ja toimin tämän keskustelun moderaattorina. Ennen kuin esittelen tämän illan keskustelijat, niin sanon teille muutaman sanasen tästä itse sarjasta. Jos tuo 3A Talks ei vielä nimenä kerro mitään, niin ei mitään huolta. Idean ihan alkuperäiset arkkitehdit, kun ovat Arkkitehtuurin tiedotuskeskus ArkInfo, Suomen arkkitehtiliitto SAFA ja Arkkitehtitoimistojen liitto ATL, jotka järjestävät nyt yhdessä Arkkitehtuurimuseon kanssa syyskuussa tai tämän syksyn aikana museon rooliin keskittyvän paneelikeskustelun sarjan, joka lähetetään myös verkossa. Me kokoonnutaan hieman eri kokoonpanoilla 3 kertaa tämän syksyn aikana keskustelemaan museosta. Tänään 12. syyskuuta, tiistaina 10. lokakuuta ja vielä tiistaina 14. marraskuuta. Jokaisella kerralla on ainakin pieni studio yleisö mukana, kuten myös tänään täällä kirjastossa. Tämän sarjan tarkoituksena on edistää positiivista vuoropuhelua ja lisätä arkkitehtien ja rakennetun kulttuuriperinnön ammattilaisten ja ammattikunnan mahdollisuuksia tuoda tukensa uuden museon roolista ja toteutuksesta käytävään julkiseen keskusteluun, tunnistaa ja dokumentoida nykyisen arkkitehtuurimuseon roolia ja merkitystä toimialan yhteistyökumppanina ja edistäjänä. Samalla sarja luo mahdollisuuden arkkitehtien ammattikunnalle käydä aktiivista keskustelua museotoiminnan merkityksestä ja roolista suomalaisen arkkitehtuurin tunnettuuden ja arvostuksen edistämiselle. Nämä kaikki jaksot tallennetaan ja ne ovat nähtävissä ArkInfon YouTube-kanavalla 14 vuorokautta tämän lähetyksen jälkeen, jonka jälkeen ne löytyvät myöskin tekstitettyinä. Mutta nyt itse asiaan. Tänään keskustellaan aika isoista aiheista. Meillä on ruodittavana ei enempää eikä vähempää kuin arkkitehtuurimuseon perintö ja merkitys suomalaiselle arkkitehtuurille. Meillä on täällä tänään kerrassaan upeat keskustelijat. Keskustelemassa aiheesta täällä tänään kanssani ovat arkkitehtuurin perusteiden ja teorian professori Jenni Reutter. Lämpimästi tervetuloa. Suomen rakennustaiteen museon entinen johtaja, arkkitehti Severi Blomstedt, lämpimästi tervetuloa. Sekä Suomen arkkitehtiliitto SAFAn puheenjohtaja Asko Takala, lämpimästi tervetuloa. Teillä, hyvät katsojat, on mahdollisuus esittää keskustelijoille kysymyksiä siellä YouTubessa löytyvän chatin välityksellä. Käyttäkää siis kernaasti meidän upea keskustelukaartimme ja tämä mahdollisuus hyväksenne. Minä olen pyytänyt paneelisteja alustamaan hieman omasta suhteestaan tämän päivän aiheeseen. Aloitettaisinko ehkä Jennistä? Mikä on sinun henkilökohtainen suhteesi arkkitehtuurimuseoon? Mitä museo on sinulle merkinnyt alan ammattilaisena? Kiitos Uula tästä kysymyksestä. Se oli jotenkin aika terapeuttista ja mukavaa käydä aikamatkaa taaksepäin ja sit mietin, että mikä tämä talo ja sen toiminta on tarkoittanut mulle siitä lähtien, kun olen käynyt täällä ensimmäistä kertaa. Ja en ole Helsingistä kotoisin ja luultavasti olen käynyt täällä ensimmäistä kertaa opiskelijana, mutta silloin kolahti. Monikin näyttelyjä otin, kävin vähän omaa kirjastoa läpi ja otin mukaan vähän tavallaan itselleni muistutukseksi näitä osa vaan, mutta 90-luvun alussa oli länsi-afrikkalaisia näyttelyitä Eila Kivekkään kokoelmista ja varsinkin tämä Savi-näyttely oli mulle todella tärkeä ja on monella tavalla ajaton ja edelleen ajankohtainen. Nythän on Savi rakennusmateriaalina taas pinnalla paljonkin, ja toi näyttely voisi olla yhtä ajankohtainen nytkin. Sitten seuraavana näyttelynä, tai tässä oli monta välissä kyllä, mutta oli eläinten arkkitehtuuri, joka oli Juhani Pallasmaan järjestämä näyttely, mistä tehtiin myös tämä julkaisu.
ja sekin tuntuu hyvin ajankohtaiselta edelleenkin nyt, kun mietitään eläinten ja ihmisten yhdessäoloa, niin tämäkin näyttely voisi yhtä lailla olla tänä päivänä. Sitten myöhemmin olin myös töissä vähän aikaa. Hannele Grönlund oli täällä näyttelyarkkitehtinä ja sain tehdä näyttelyitä hänen alaisena ja hänen kanssaan. Ja yksi niistä oli Alvar Aalto 7. talossa, joka oli silloin, kun Aalto olisi täyttänyt 100 vuotta, niin oli tämmöinen juhlavuosi ja tehtiin taidehalliin jättinäyttely. Ja tämä julkaisu myös, ja sain silloin tehdä vähän kirja graafista suunnittelua, ja sitten se graafinen suunnittelu veti mukaansa, ja tuli tämmöinen arkkitehtien skissinäyttely tänne matkallaan, RUT, jonka kirjaa sain sitten taittaa, ja siinä yhtä aikaa sain myös käydä paljon museon arkistoissa ja penkoa sekä kuvia että piirustuksia, ja ymmärsin silloin myös, että kuinka paljon tavallaan kulissien takana täällä tapahtuu ja kuinka tärkeä osa se on tätä kokonaisuutta. Sitten rupesin itsekin tekemään arkkitehtuuria ja sain olla mukana omilla töillä ja Saija Holmenin ja Helena Sandmanin kanssa oltiin jopa useamman kerran esillä Venetsian biennaalissa, ja oli semmoinen Suomen paviljongissa meidän naisten talo oli esillä, ja se oli silloin, nykyäänhän se on Arkinfon järjestämä, mutta silloin oli vielä arkkitehtuurimuseon, ja Suomen paviljongissa oli tämmöinen Lighthouses-installaatio, joka oli myös museon järjestämä. Ja sitten rupesin opettamaan, ja opetuksen aikana niin on ollut mulle ihanaa huomata, että kuinka museo on tehnyt yhteistyötä opiskelijoiden kanssa, ja opiskelijoiden työt on ollut paljonkin esillä täällä, ja on myös ollut näyttelyitä, muun muassa tämä fasadeista näyttely, joka on tämä viereisen talon mahdolliset fasadit, sitten tuli eri talo siihen, mutta opiskelijoiden näkemykset siitä. Ja sitten vuodesta 2016 niin olen saanut kuratoida tämmöistä Architecture Speaks-luentosarjaa, joka on mulle henkilökohtaisesti todella tärkeä tapa pysyä ajassa kiinni, saada keskustella mulle ja toivottavasti muille tärkeistä aiheista, ja saada sekä arkkitehtikunta että opiskelijat mukaan näihin keskusteluihin ja jotenkin tuoda tulevaisuus ja tärkeät aiheet keskusteluumme. Eli sellainen aikamatka, ja se oli, kiitos kysymästä, oli ihan hauskaa käydä läpi omaa historiaa ja suhdetta tähän taloon. Ja tämä itse kirjasto on edelleenkin mulle semmoinen keidas, missä aina jos on vaan mahdollisuus, niin tulen tänne katsomaan uusia julkaisuja ja istumaan alas vähäksi aikaa. Että kiitokset siitäkin. Kiitos Jennille. Minkälaiselle aikamatkalle, Severi, sinä viet meidät seuraavana? No, mä voisin viedä aikamatkalle siitä, että miten tämä museo on lähtenyt liikkeelle. Ja siinähän yhtenä ytimenä on SAFAN, Suomen arkkitehtiliiton kuva-arkisto, jonka arkistohoitajana oli Kyösti Ålander, joka ei ollut itse arkkitehti, vaan humanisti. Ja tämä lähti liikkeelle siitä, koko tämä museohanke, ja sitä siivitti sodan jälkeinen tämmöinen idealismi toisaalta, ja toisaalta tämä tapahtui siis 56. Ja toisaalta sitten sodan jälkeinen jälleenrakennus, jonka niin kuin laadun kannalta voi sanoa, että se oli yksi Suomen arkkitehtuurin huippu kausia 50-luku, ennen kaikkea asuntorakentamisen alo, mutta muutenkin. Tästä syntyi sitten sellainen buumi tästä asiasta, että museo syntyi silloin, ja sitten museon yksi iso aktiviteetti oli näyttelytoiminta heti alkuun, ja sitä tuki valtiovalta, joka halusi olla tukemassa suomalaista kulttuuria laajemminkin, ja niinpä niin kuin kaikki kansainvälinen toiminta, jota museolla oli, niin sitä tuettiin aktiivisesti, etenkin kiertonäyttelyitä, että se oli yksi semmoinen tärkeä asia. Ja vähitellen sitten perustettiin kaikki nämä museon nykyiset osastot. Ja kiinnostavaa tässä on se myöskin, että museo oli toinen
arkkitehtuurimuseo perustettu maailmassa. Ensimmäinen on Moskovassa oleva Schüssen-museo, jonka rooli oli ehkä hieman toinen. Voitaisiin melkein sanoa, että tämä meidän museo on ensimmäinen moderni arkkitehtuurimuseo maailmassa. Ja itse asiassa, kun on toimittu ICAMin parissa, niin ai hirveän moni museonjohtaja on tullut kertomaan, että heidän museonsa perustamismalli tuli tästä meidän museosta. Kansainvälisestä toiminnasta voisi ehkä vielä sanoa sen, että parhaimmillaan niin museolla kiersi maailmalla näyttelyitä sillä tavalla, että oli vähintään 10 näyttelyavajaista vuodessa eri puolilla maailmaa. Että se oli minusta hyvin semmoinen tärkeä. Toinen, jota on syytä painottaa, liittyy tähän henkiseen perintöön. Ja se on sellainen, että tähän museon piiriin, ensinnäkin siis täytyy muistaa, että siinä oli mukana myös esimerkiksi Alvar Aalto oli hyvin aktiivinen tämän museon perustamisen takana. Mutta tähän museon alkoi sitten ajan myötä, vuosien myötä kehittyä tämmöinen, voisiko sanoa niin kutsuttu museon piiri, josta valitettavasti Aalto vähän loittoni. Mutta joka tapauksessa tämä museon piiri alkoi muodostua semmoiseksi, että se oli tämmöinen filosofis-aatteellinen keskustelupiiri, johon kuului muun muassa isäni Aulis Lundstedt, Reimo Pietilä, tietysti Kyösti Ålander merkittävänä henkilönä, Touko Voutilainen, joka oli muun muassa yhtenäiskoulun perustaja, Viljo Revel, Keijo Petäjä, joka jatkoi tätä vielä juuri ennen kuolemaansa, niin jatkoi tätä perinnettä, jota kai ymmärretään. Ja sitten Juhani Pallasmaa, joka jatkoi sitä pitkään tämän jälkeen. Syntyi tämmöinen, voisiko sanoa vähän vitruviuksen hengessä oleva keskustelukulttuuri, jossa arkkitehtuuri katsottiin, että siihen kuuluu, sen arkkitehdin kuuluu olla yleissivistynyt, ihan niin kuin Vitruvius omassa kirjassa vuosia sitten on maininnut. Että nämä on minusta hyvin tärkeitä tämmöisiä perintöön liittyviä juttuja. Toinen, tai yksi tämmöinen kansainvälinen asia, joka pitää tässä tapauksessa mainita, se on se, että 79 niin museo Juhani Pallasmaan aloitteesta keräs kokoon kaikki silloiset arkkitehtuurimuseot ja ICAM, eli International Congress of Architectural Museums, perustettiin. Ja siihen sen ansio oli hyvinkin pitkällä Juhani Pallasmaan. Sitten oli sellainen kiinnostava arkkitehtuuriteoreettinen julkaisu, Le Carré Bleu, jota julkaistiin ranskaksi. Syitä en ihan tarkkaan tiedä, joku yleisöstä saattaa sen tietääkin, mutta joka tapauksessa julkaistiin ranskaksi. Se on ymmärtääkseni aika ensimmäisiä arkkitehtuuriteoreettisia julkaisuja, joita on tehty, tuommoisena haitarimuotoisena ilmesty. Ja siinä oli merkittävää se, että siihen tuli taustaryhmäksi ja kirjeenvaihtaja jäseniksi ja kirjoittajiksi laaja joukko erittäin merkittäviä kansainvälisiä arkkitehtejä. Ja sillä tavalla niin kuin hyvinkin tärkeä. Sitten kun on puhuttu näistä näyttelyistä, tietysti kotimaan kiertonäyttelyt oli yksi aika tärkeä asia, että tästä talosta tai siitä talosta Puistotie 4 päästi ulos, niin oli nämä kotimaan kiertonäyttelyt ja sitten tietysti nämä kansainväliset näyttelyt. Mutta tässä helposti unohtui se tosiasia, että se oli näyttelyvaihtoa sillä tavalla, että tämä museo myöskin vastaanotti ulkomaalaisia näyttelyitä, merkittäviäkin tänne, joka on mielestäni ollut semmoinen, että kun puhutaan siitä, että mikä sen merkitys on arkkitehtikunnalle ollut, niin se ei ole kovin vähäinen, koska ne oli johtuen henkilösuhteista, joita oli pystytty luomaan kansainvälisesti, niin ne oli korkeatasoisia ja merkittäviä näyttelyitä kautta linjan. Ei ihan kaikki. Meillä oli kulttuurivaihtosopimus Neuvostoliiton kanssa. Sieltä saattoi joskus tulla semmoisia näyttelyitä, että kun näyttelyä purettiin, sitä katteli vaan kattolistoa ja miettii, että kuinka tämä asia tästä niin kuin junaillaan. Mutta se kuuluu asiaan ja toisaalta sitten kuitenkin oli niin, että kun tätä näyttelyvaihtoa sitten Neuvostoliittoonkin oli, niin kyllä sieltä sitten saatiin niin esimerkiksi konstruktivistinäyttelyitä, niin ne saatiin sieltä kovin helposti, ettei se ihan vähäinen se merkitys niinkään päin ollut. Et mä luulen, että omalta osaltani voin tietysti kertoa siis sen, että mulla itselleni on ollut onni olla täällä jo silloin, kun opiskelijana niin auttamassa näyttelytoimistossa. Sitten mä oon ollut näyttelytoimiston arkkitehtina
ihan niin kuin Hannele Grönlundkin ja sitten myöhemmin johtajana, että tämmöinen tausta. Kiitos Severi. Entäs Asko, värittääkö sinun suhdettasi museon Vitruviuksen henki vai jokin muu? No, vaikea sanoa, että sä et päättää itse. Elikkä se on varmaan tämmöinen, sanotaan tämmöinen keskiverto, välillä sanoisin, että keskivertoarkkitehdin tarina tavallaan. On siinä tietysti pieniä twistejäkin. Elikkä lyhyesti, niin aloin opiskella arkkitehtuuria kanssa tuossa 70-luvun lopulla. Mun ensimmäiset kontaktit oli tuolle Puistokadulle ja mä oon ollut siellä muutamana viikonloppuna viikonloppuvahtina. Kurssikaverini alakurssilla, heillä oli suhteita, minulla ei, mutta sitten päädyimme sinne, eli siellä tuli silloin jo kollattua niitä ullakkotiloja ja muita siellä jonakin viikonloppuina sitten. Itse opiskeluaikana ja sitten nuorempana arkkitehtina, niin tosta tämä näyttelyt ja myös luennot jäi mieleen. Olen innokas osallistuja siellä, kävin mielelläni siellä. Ja nämä näyttelyt, mitkä äsken Jenni mainitsi, ovat jääneet mieleen ja monta muutakin. Ja muistan joskus olleni siellä Puistokadulla seuraamassa 600 dian esitystä kahdella karusellilla Chicagon arkkitehtuurista. Se oli aika tiivis tunnelmainen, voin kertoa varsinkin se happitilanne siinä tilaisuuden loppupuolella. Mutta niin hienoja juttuja ja hyviä keskusteluja sekä siellä että tässä nykyisessä rakennuksessa. Sitten semmoinen toisenlainen henkilökohtainen muisto on myöskin se, että tuolla ylhäällä luentotilaisuuksissa, jotka aina jotenkin sinne on raivattu, sehän vaihtelee se raivaustapa, niin siellä on sitten vaihteleva määrä ihmisiä ja mä olin sitten nuorena tekkänä vaihtanut työpaikkaa ja sitten siellä työpaikassa oli tullut muitakin ihmisiä sille työpaikkaan ja sitten kiinnitin huomiota, että kappas, täällä on työpaikasta joku toinenkin kiinnostunut näin, että tulee oikein seuraamaan tällaista esitystä tai luentoa tänne ja keskustelua tänne näin, että on myös kiinnostunut samalla tavalla ja samalla intensiteetillä kuin meikäläinen. Ja meistä on tullut myöhemmin aviopari sitten, että se olisi ehkä tajus, että meillä on tämmöisiäkin intressejä, paitsi että olemme samassa työpaikassa näitä arkkitehtien tavallisia kuvioita. Sitten jos hypätään eteenpäin, niin sitten myöhemmin tämä meidän toimisto, niin toimistolla on ollut onni saada myöskin silloin tällöin töitä näihin katsauksiin, joita mä oon pitänyt tärkeänä ja niin kuin monet arkkitehdit ovat pitäneet tärkeänä näitä katsauksia. Aikaisemmin oli tämä 5-7 vuoden väli, sitten tuli sellainen tauko. Niin sanottu tiettyjä ongelmia. Sitten on ollut nämä 2-vuotiskatsaukset ja kaikissa näissä on oltu sitten eri vaiheissa mukana. Ja ne on ollut tärkeitä ajankuvia jokainen omalla tavallaan. Ja sitten hyppään vielä seuraavaan aiheeseen, joka on tavallaan tämmöinen arkkitehtuurin alan yhteistyö. Nyt mä puhun melkein jo Safarkin näkökulmasta. Mä oon nimittäin opiskeluajan loppupuolella ja sitten nuorena arkkitehtina oli mukana myöskin niin kuin Safan toiminnassa sillä tavalla, että mainittujen kulttuurivaihtien yhteydessä muun muassa järjestin tällaisia tapahtumia ja ekskursioita ja muita. Ja sitten Safan kautta järjestettiin ekskursioita liittyen tähän, näihin seminaareihin. Ja sitten me innostuimme virittelemään siellä silloisen koulutussihteerin kanssa tällaista melkein niin kuin arkkitehtuurimatkailutoimintaa. Eli ruvettiin rakentamaan reittejä, tehtiin prujuja ja kaikkea muuta paljon ennen internettiä, paljon ennen mitään tällaisia muita juttuja. Ja sitten koitettiin rakentaa myös yhteistyötä tänne museon suuntaan, mutta silloin tilanne oli vähän erilainen kuin nykyään, eli me saimme vähän niin kuin no-nouta museolta. Että se oli vähän sellainen mustasukkaisuuden periodi, joka oli vähän outo. Onneksi tilanne on sitten muuttunut. Eli sitten taas hypätään seuraavaan vaiheeseen, eli arkkitehtuurin tiedotuskeskuksen perustamiseen, kun todettiin, että pitää ruveta koordinoimaan ja miettimään niin kuin arkkitehtuurin alan toimijoiden yhteistyötä, kuka huolehtii mistäkin. Oli sellaisia päällekkäisyyksiä, jotka ei ehkä meitä itseämme niin paljon rassannut, mutta tuolla hallinnossa, julkishallinnossa vähän rassasi, että oli päällekkäisiä hakemuksia ja näyttelytoimintaa ja kilpailevia yrityksiä ja muita, mutta sitten niihin on saatu enemmän järjestystä ja tällaista yhteistyötä aktivoitua ja minulla oli ilo olla siinä arkkitehtuurin tiedotuskeskuksen hallituksen puheenjohtajana ja sitten olen myös ATL:ssä ja nyt tällä hetkellä Safassa kaikille näillä on oikeastaan yhteistä se, että tämä museo koetaan erittäin tärkeäksi, tämä omistajuuden tunne on vahva. Ja sitten tätä arvostetaan, museota arvostetaan myöskin sen takia, että se on ikään kuin sellainen riippumaton arvioija ja arvottaja asioille, koska muuten me arkkitehdit ovat kovia kilpailemaan eri tavalla, ei ainoastaan kilpailussa, vaan muutenkin eri tilanteissa, töiden hankkimisessa ja muussa, tarvitaan jotain ulkopuolista, ja museo on aika luontevasti minusta loksahtanut tähänkin rooliin. Ja tämän takia nämä näyttelyt ja katsaukset ovat olleet hyvin arvokkaita. Mutta nythän ne on ollut vähän tuolla tavalla holdissa. Mutta joka tapauksessa tämä kansainvälisten tuulahdusten tuominen Suomeen ja Suomesta ulospäin, niin se on ollut semmoinen hieno asia.
ja omaan mieleeni ovat jääneet just nämä ensimmäiset viestit. Eihän meikäläisen opiskeluaikana vielä niin hirveästi reissattu. Eli museo oli se, joka toi niitä tuulahduksia. Varmaan vielä ennemmin Severin nuoruuden aikaa 60-70-luvulla niin on ollut vielä tärkeämpi tämä rooli, mikä museo on ollut täällä. Mutta omistajuus, arkkitehtien omistajuus suhteessa Safaan ja se kokemus on tärkeä. Sitä mä koitan nyt pitää osaltani huolta, että tämä tulee huomioiduksi, koska mä saan jatkuvasti puheenjohtajana viestejä tästä, että miten museolle käy tässä tulevassa tilanteessa. Se oli erittäin hyvä kysymys oikeastaan päättää, koska tämänkin keskustelusarjanhan yksi tavoitteista tietysti on käydä sitä arkkitehtuuripoliittisen ohjelman hengessä käytävää keskustelua museotoiminnan merkityksestä ja potentiaalista vähän niin kuin tämän suomalaisen arkkitehtuurin arvostukselle ja tunnettuudelle, sekä samalla tietenkin tukea myöskin arkkitehtuuri- ja designmuseon suunnittelua tuottamalla sidosryhmien näkökulmia avaavaa uutta tietoa sitten tämän museon tueksi. Mutta hei, Severi, sinä kun olet työskennellyt aika monipuolisesti sekä suunnittelevana arkkitehtinä 70-luvulta alkaen ja ollut aiemmin muun muassa teknisen korkeakoulun arkkitehtuurin apulaisprofessorin ja Suomen rakennustaiteen museossa paitsi näyttelytoimiston päällikköjä, niin myöskin johtajana 2002-2010, niin ehkä tämä on osuva kysymys aloittaa sinusta tämä kysyminen siitä, että mikä rooli museolla on ollut alan toiminnalle ja kehitykselle? Onko museon roolia, ovatko nämä odotukset museoita kohtaan jollakin tavalla kenties muuttuneet sinun näkökulmastasi? Mä en tiedä. Mä en osaa niihin odotuksiin sanoa mitään, kun mä oon ollut siellä sisäpuolella. Mutta mun kokemukseni on sellainen, mun mielestä Asko aika tyhjentävästi tuossa kertoi oman kokemuksensa siitä, mikä on niin kuin museon merkitys. Ja siihen on hyvin helppo yhtyä. Mä näkisin, että siinä on vielä sellainen lisäjuonne, joka liittyy tähän yhteistyöhön ja ennen kaikkea niin kuin ympäristökulttuurin semmoisena. Et mun tässä yhteydessä on hyvä mainita sellainen pyrkimys, joka oli lähellä onnistua, mutta ei sitten kuitenkaan onnistunut. Ja se on jo osittain parjattu ARMI-hanke, mutta se oli siis arkkitehtuurin muotoilun ja rakentamisen informaatiokeskus. Ja loppujen lopuksi parhaimmillaan silloin, kun tämä Katajanokan projekti oli päällä, niin siinä oli sekä muotoilijat, rakentajat, siis rakennusteollisuusliitto muun muassa, Ornamo ja paljon siihen vähän löyhemmin liittyviä, tähän ympäristökulttuuriin löyhemmin liittyviä tahoja, jotka oli hirveän innostuneita lähtemään yhteistyöhön mukaan. Ja mä toivoisin, että tämä uusi museohanke, yhteismuseohanke, ei unohtaisi sitä, että mulle jäi vankka mielikuva siitä, että kiinnostus olla yhteistyössä oli suuri, ettei ne suljeta tämän piirin ulkopuolelle tulevaisuudessa. Tämän näkisin yhtenä tärkeänä, ja siinä tietysti niin kuin arkkitehtuurimuseo on aika merkittävässäkin asemassa, koska me ollaan juuri se, joka on niin kuin rakentamistaho selkeästi yhteydessä. Se on myöskin tietysti pidemmän päälle sellainenkin kysymys, että jos tällaiset yhteistyökuviot saadaan käyntiin, niissä on myöskin tämmöistä rahoituspotentiaalia, mutta se edellyttää tietysti sitä, että rakentajat ja rakennusteollisuus kokee, että tämä ympäristökulttuurin kehittäminen on yhteinen asia ja sitä kannattaa tukea. Mites Asko, oletko samoilla linjoilla myöskin, tai mikä on museon rooli jotenkin ammatillisessa kehityksessä tällä hetkellä? No, ammatillisesti ajatellen juuri niin kuin Severi kuvasi varmaan, se on näin. Mutta toisaalta meillä on niin kun, olemme tunnistaneet sen, että rakennetun ympäristön merkitystä, arkkitehtuurin merkitystä, sille ei tule tukea eikä sitä tilata, jolle me viesti siitä ja kerro sitä tarinaa kaikille, koko yhteiskuntaan. Ja tämä on nyt sitten se toinen asia, miten museo huolehtii tästä jatkossa sillä tavalla, että se saavuttaa kaikki suomalaiset kaikkialla. Ja totta kai tämä kansainvälinen ulottuvuus on erikseen, mutta meillä on kaksi vientisuuntaa, ulkomaat ja kotimaa. Ja tämä kotimaakin pitää tässä mukana, ja se on sille toiminnalle hyvin tärkeä juttu, että se saadaan tähän oikeasti saadaan hoidettua tämä asia. Tuossa oli ihan lisää vaan siihen, että vähintäänkin kaikki ne kaupungit, joissa on arkkitehtikoulutusta, kyllä, ne pitäisi olla ihan tiiviisti tässä lenkissä mukana. Kyllä. Mites Jenni? Mitä luulet, jotenkin tämällä on sinulta penäisi tätä, niin onko odotukset muuttuneet ennen kaikkea jotenkin museon roolia kohtaan, tai miten näet itse tämän muutostilanteen tällä hetkellä?
odotukset ei ole mitenkään muuttuneet. Mun mielestä aikahan, ainahan museon toiminta pitää jotenkin liittyä siihen aikaan. Ja arkkitehtuurista keskusteleminen on aika vaativaa. Siinä mun mielestä toi Askon tarinasana oli hyvä, koska arkkitehtuurissa on niin paljon erilaisia tarinoita, niin ehkä museon tehtävä on myös kertoa se tarinan niin, että moni ymmärtää, koska se on, jos nyt verrataan muotoilua ja arkkitehtuuria, niin muotoilu on usein sellaista, mitä voi siirtyä paikasta toiseen, ja arkkitehtuuri liittyy usein paikkaan, ja siinä on myös käyttäjät eri tavalla mukana, ja myös tietenkin niin kuin poliittinen tilanne, ja vielä suuremmat rahakuviot yleensä kuin mitä muotoilussa on, niin tässä on paljon synergiaa, mutta tarina on eri. Ja sitten jos ajatellaan just niin kuin ihan näyttelytoimintaa esimerkiksi, niin arkkitehtuurissa harvemmin saadaan se itse teos siihen näyttelyyn, kun taas muotoilussa joskus voi saada sen. Et siinä on paljon erilaisuutta, mutta itse mä näen kyllä, että tässä on todella suurta potentiaalia uuteen alkuun ja semmoisen, aina kun joutuu perustelemaan mitä tekee, niin kehittyy, ja aina silloin kun on niin kuin vähän kitkaa, niin asiat etenee. Et silloin kun ajatellaan, että kaikki on nyt juuri nyt tosi hyvin, niin sit pitää vähän kellot soida, että mitä onks mä laiskistunut. Eli synergia, kitkaa ja suuria kuvioita niin ennen kaikkea. Entäs vastuuta siitä, että mitä tekee ja kenelle tekee ja kenen kanssa. Et siinähän on paljon vastuuta, mutta itse kun saan opettaa, niin mä näen, että uusi sukupolvi on kyllä ottamassa sitä vastuuta ja ymmärtää myös, että kuinka mielenkiintoista, mutta vakavaa tämä ala on. Varmasti näin. Entäs kentän näkökulma? Miten, jos miettii tätä niin kuin arkkitehtuurin kentän näkökulmaa, niin mitkä olisi semmoisia, mitkä ovat museon tärkeimpiä tehtäviä tällä hetkellä? Miten se Asko? No, Asko mainittu lisäksi, mutta oikeastaan nostin esille tämän kysymyksenkin, on kysymysmuodossa oikeastaan, tai kuka tai mikä taho paremmin kykenee dokumentoimaan ajankuvaa ja arkkitehtuuria jatkuvasti. Se on niin kuin olennainen osa tätä museon tehtävää, tai koetaan niin kuin tuo arkkitehtien keskuudessa, Arkkitehtiliitossa. Sitten toinen asia on se, että onko se kuva oikea. Eli se monipuolinen kuvanmuodostus, ja sitten se tarjoaa, meillä on toki oma kuvanmuodostaja, Arkkitehtiliitossa meillä on arkkitehtilehti. Mutta tämä on rinnakkainen, ja voisi olla myöskin kilpaileva, niin merkillä kokemusta on. Näkemykset voivat vaihdella, perustelu on toisenlainen, täällä on enemmän tutkijaorientoitunutta lähestymistapa, ja sitten taas siellä on nyrkit savessa, siellä liitossa ollaan niin kuin meikäläinenkin tekemässä. Eli tämä ajankuvan tallentaminen oikealla tavalla. Okei, meillä on, ja fragmenttia tallentuu sinne tänne kaikkialle muuallekin, paikalliset museot ja kansallismuseo ja muu, mutta kokonaiskuvan skoopin tallentaminen on semmoinen tärkeä tehtävä tällaisen niin kuin suunnittelevan arkkitehtikunnan ja kaavoittavan ja opettavankin ehkä kannalta. Asko on heittänyt haasteen, Jenni ja Severi, onko kuva oikea? Näyttääkö iso kuva sille, kuin se kuuluukin? No, se ei varmasti näytä, ja se johtuu myöskin ihan semmoista käytännön asiasta, että mä oon suunnittelevan arkkitehtina törmännyt tilanteeseen, jossa niin kuin ollaan oltu asiakkaan kanssa kontakteissa aika pitkäänkin, ja mulle alkaa selvitä ennen tietokoneaikaa, niin alkoi jo selvitä, että no ihmiset ei ymmärrä noista piirustuksista juuri mitään. Ne nyökkää ja luottaa. Ja tästä siis tullaan vaan siihen, että se mistä Jenni mainitsi, tämä muotoilu, niin se on se esine on siinä, että se on joku kuppi tai jotta mitä se onkaan. Ja siinä on hirveän tärkeää se, että ne liittyy voimakkaasti tällaisiin muistoihin, ja kaikilla on kotonaan tämmöisiä esineitä ja asioita. Et se tuo sen ihan toisella tavalla läheisemmäksi, sen takia mä olen aina
ollut sitä mieltä, että naapurimuseo, designmuseo, niin heidän asiakaskuntansa, se on, sitä on helpompi lähestyä. Arkkitehtuuri on aika vaikea laji kertoa yleisölle, mitä se on. Nyt kun nämä keinot ja välineet välittää arkkitehtuuria paranee, niin luultavasti tähänkin tulee muutos. Mutta että mä luulen, että se on yksi sellainen syy, joka pitäisi ottaa huomioon. Mä olisin ehkä tässä yhteydessä tuonut esiin sellaisenkin asian, joka liittyy Safan rooliin tähän koko kuvioon. Ja se on se, että mä jouduin tavan takaa sen asian eteen, että mut kysyttiin, että onko museo niin kuin arkkitehtien ja arkkitehtiliiton äänitorvi. Ja tästä seuraa sellainen, että meidän kannattaa ajatella asia siltä tavalla, että Safa pitää terveen käsivarren mitan museoon ja päinvastoin, koska siinä on se vaara, ja jos se siihen luiskahtaisi, niin silloin me ollaan menetetty kauhean paljon. Niin ja ehkä tuon Askon ja Severin kommentteihin niin ajankuvan lisäksi, tai jotta ymmärretään missä ajassa eletään, niin pitää katsoa taaksepäin, ymmärtää historiaa, ehkä tulkita historiaa uudestaan ja katsoa eteenpäin, että tavallaan se on ehkä vaikeinta ymmärtää sitä niin kuin aikaa, mitä elää. Tietenkin vaikeaa katsoa eteenkin päin, mutta siinä on niin kuin unelmat, mutta taaksepäin päin on mun mielestä todella tärkeää, että historiasta voi oppia erittäin paljon ja se on niin kuin siitä, se, että ymmärtää, että mistä on tullut ja mistä kaikki vaikutteet, mitä me käytetään tänä päivänä on, niin se on mun mielestä erittäin tärkeää, jotta myös pystytään niin kuin miettimään, että mikä tulevaisuus voisi ehkä olla, mitä on joskus tehty hyvin. Severi, onko näin? Lisään nyt tuohon hyvin tärkeä se puolen sellaisen, että museolla on, en tiedä onko vieläkin, Elina Standesheldin näyttely, joka käsittelee Suomen arkkitehtuurihistoriaa. Hän on tehnyt siitä 3 kirjaa. Ja siinä on teemana se, että oikeastaan ne olosuhteet, missä arkkitehtuuria syntyy, siinä on Suomen teollinen kehitys, Suomen poliittinen kehitys ja tämän tyyppisiä asioita kuvattu yhtä aikaa. Itse asiassa aika moni arkkitehtuurityyli tulee selitetyksi sitä kautta, että se sijoitetaan yhteiskunnalliseen kontekstiin, eli just tämä historia selittää, miksi niin kuin arkkitehtuuri näyttää kunakin aikana sitä, mitä se on. Että se ei ole pelkästään tule vaan jostain ilmasta, vaan sillä on aina merkitystä ollut. Ja sen takia mun mielestä niin kun se on ollut tai on niin kun esimerkkinen oikeastaan lähestymistapa siihen, mitä historiallisesti tämmöinen museo voi näyttelynä esittää. Asko. Jatkan tähän sillä tavalla tästä ajankuvasta, joka oli tavallaan tiukka hetki. Jotta me voisimme tulevaisuudessakin katsoa taaksepäin, meidän pitää dokumentoida se ajankuva nyt. Ja meillä pitää olla joku meidän pitää olla tämä museo esimerkiksi ja tai vastaava systeemi, jolla me dokumentoimme ja keräämme tätä tietoa laveasti ja sitoumuksetta pitää sitä käsivartta. Mä hyväksyn sen käsivarren, mä matkan kyllä ihan hyvin, koska se on elinehto sille uskottavuudelle ja toimivuudelle ja kehitykselle myöskin, jotta voi tapahtua jotakin uutta. Ja sit mun mielestä saisi kyllä olla niinku vähän radikaalimpi ote. Vois ottaa kantaa asioihin, nyt tällä hetkellä puretaan hirveän paljon ja voisi välillä olla näyttelyitä ja keskusteluja, missä uskalletaan keskustella näistä asioista. Meidän ammattipiiri on niin pieni, että helposti kaikki haluaa olla korrekteja eikä ottaa kantaa, mutta mun mielestä museo voisi olla semmoisessa asemassa, että ottaa aktiivisesti kantaa asioihin. Ne voi sitten olla vaikka vastakkaisia, ettei aina tarvitse olla niinku samalla puolella. Ja sit itse, kun edustan nyt yliopistoa, niin mun mielestä, kun on niin paljon mielenkiintoista tutkimusta tehdään koko ajan, että voisi ehkä välillä se tutkimus, mitä on meneillä, sekä siis ihan arkkitehtuuritutkimus, mutta myös materiaalitutkimus ja muuta, niin vois hyvinkin olla jollain tavalla. Arkkitehtuurimuseo voisi olla se kanava, missä näitä näytetään vähän laajemmin. Annan sulle, Asko, ihan juuri puheenvuoro, mutta muotoilen kysymyksen näin päin, että mikä on se rooli, minkä museo voisi ottaa, missä voitaisiin olla kaikkein vaikuttavimmillaan? Varmaan jonkinnäköinen, okei, tämä dokumentointi, mistä äsken puhuin, mutta sitten jos ajatellaan sitä kehittymistä, niin se sparraajan rooli.
eli haastajan rooli myöskin parhaimmillaan voisi olla, se vaatii toki resursseja ja se vaatii sellaista toisenlaista näkökulmaa ja voi olla tervetullut, ja on varmaan tervetullut, muistaa vain tässä sitä, että kun me oli aikanaan 70-luvulla, taisi olla 70-luvun lopulla, 80-luvun alussa oli Suomi rakentaa, niin meillä oli myöskin Suomi purkaanöttely, mutta se oli taas vaihtoehtovoimien tekemä, se oli tuolla muistaakseni vanhalla, joka oli vähän vastaavaa ja ehkä sellaisen tarve olisi taas tässä. Siitä onkin jo vain 50 vuotta, mutta kuitenkin tota sellaisen tarve voisi hyvin olla. Severi, onko museo ottanut kantaa? Joskus on. Kyllä. Täytyykö asuinympäristöllä ankea tämmöisenä? Mä olisin vielä tuohon Jennille heittänyt kysymyksiä siitä, että siihen aikaan, kun mä toimin museolla, niin mä pyrin aktiivisesti siihen, koska meillähän on niin kuin tutkimustoimintaa, paitsi että sitä on siis korkeakoulussa, niin meillä on museon omaa tutkimustoimintaa, joka tietenkin keskittyy meidän omaan siihen materiaaliin, mitä täällä on käytettävissä. Mutta siinä on kysymys tietysti aina resurssipulasta toisaalta ja sitten toisaalta sitä, että me pyrittiin silloin siihen, että me jaettiin tietoa korkeakouluille, mitä aineistoa täällä on, jota joku graduntekijä tai väitöskirjan tutkija voisi tulla tekemään tänne. Lähinnä ne oli tietysti kysymyksiä esimerkiksi tietyistä arkkitehdeistä, että täällä on koko sellaisia arkkitehdejä, niin meillä ei kerta kaikkiaan riitä resurssit siihen. Ja näin ollen me jaettiin jossain vaiheessa tämmöistä tietoa näihin korkeakouluihin, tämmöisiä, että kun tulee sormisuussa oleva graduntekijä, niin sen sormen voi ottaa pois ja laittaa sinne ehdotukseksi tutkimusprojektin rakennustaiteen museon materiaalista. Se auttaisi meitä kaikkia toisaalta ja toisaalta se yhdistäisi niin kuin tutkijoita ja opiskelijoita niin kuin tämän museon piiriin pääsemään mukaan, kokisi sen omakseen. Tämä on mun mielestä yksi hyvin tärkeä puoli, että niin kuin yhdistää yliopistoja ja korkeakouluja. Tästä en missään nimessä sulkisi pois siis Helsingin yliopiston taidehistorian laitosta, joka on perinteisesti ollut rakennustaidepainotteinen positiivista kyllä. Niin tämä olisi minusta aika tärkeä. Onko tämä, Jenni, sitä vaikuttavuutta, mitä sinä ajattelisit? Joo, ehdottomasti. Ja mä haluan vielä korjata, ettei synny väärinkäsityksiä. Siis täällä museossa tehdään todella paljon vaikuttavaa ja tärkeää tutkimusta, mutta semmoinen synergia, koska on kaikilla on pieniä resursseja, niin silloin kun pystyy näyttämään, mitä tällä hetkellä on meneillään jossain muualla. Ja itse huomaan, että innostun aina, jos joku pystyy kertomaan tarina. On tehnyt paljon työtä jostain aiheesta, se voi oikeastaan olla melkein mistä vaan, ja pystyy kertomaan siitä innostavalla tavalla muille. Et siinä mielessä, että mikä se aihe on, niin voi olla laidasta laitaan, kunhan siinä on oikeasti tehty tutkimusta sen takana, niin ei näytä siltä, että on vaan niinku ajatellut, että no, kestävä kehitys on nyt tärkeä aihe, otetaan nyt mitä nyt siitä löytyy ja tehdään näyttely, vaan että siinä on niinku tahoja, joka on pitkään tehnyt ja sitten haluaa kertoa sen tarinan, niin silloin aistii, että siinä onko se sitten julkaisu tai kirja tai radio-ohjelma tai mitä lie, niin on, kun on sitä työtä siinä takana ja sitä intoa, niin sit se aina välittyy kyllä katsojalle ja kokijalle ja kuuntelijalle ja niin edespäin. Sukelletaan kohta hieman lisää tuonne tutkimustoiminnan maailmaan, mutta sitä ennen kysyn teiltä vielä, että kun museo ja sen toiminta tuntuu toisenaan herättävän myös paljon, se olisi tunteita, jopa intohimoja. Tunnistatteko te tämän? Ja jos tunnistatte, niin mistä se teidän mielestänne oikein kertoo? Haluatko Asko siltä aloittaa? Tunnistan. Herättää intohimoja. Varsinkin sekä arkkitehtien keskuudessa että tavallisten kansalaisten keskuudessa. Näkökulmat voivat olla toki erilaisia. Ja näiden asioiden esittäminen ja se, mitä valikoidaan, tai miten täällä valikoidaan, tuotaan asioita esille, sekin herättää intohimoja. Siis sekä prosessit että se tulokset, molemmat näyttelyt myöskin. Että musta se on hyvä merkki siitä, että asiat kiinnostavat. Se, että se debatti kuitenkin saattaa välillä jäädä liikaa niin kuin arkkitehtien sisäiseksi debatiksi, on minusta huonosti. Pitäisi pystyä laventamaan ulkopuolellekin tästä, ne keskustelut käyvät avoimemmin.
tuolla lehtiä palstoilla ja muualla myöskin, mutta se, että tämä museon toiminta ja valinnat ja näyttelyt ja ohjelma herättävät keskustelua, niin on minusta aina hyvä merkki ja siitä tulee kehittää varmaan niin kuin eteenpäin, pyrkiä tekemään sitä, niin kuin äsken puhuttiin, että voi olla, se voi olla sellainen alusta erilaisille mielipiteille, ei erilaisille mielipiteille, vaan erilaisille näkemyksille, perustuville näkemyksille. Severi Olemme. On helppo yhtyä. Mulla on semmoinen tuntu vaan, että sekä tunteet että intohimot on vesilasissa, koska suuri yleisö ei hirveästi tätä museota tunne. Oletko Jenni samaa mieltä? Joo, se on aina hienoa, jos on intohimoa. Se voi olla niin kuin ja tunteita tämmöisiä asioita kohtaan. Jos on ihan välinpitämätön, niin tarkoittaa, että ei ole mitenkään tärkeää toimintaa. Niin pitää olla iloinen aina, kun syntyy keskustelu. Se voi, saa olla negatiivinenkin, mutta jos syntyy, niin sit tarkoittaa, että silloin tehtävänsä ja ihmiset ottaa asiat tosissaan. Ja toisaalta museollahan on monta keinoa päästä myös sinne vesilasin ulkopuolelle parhaimmillaan, ja yksi niistä ei varmasti vähäisenä ole nimenomaan tämä tutkimus- ja julkaisutoiminta. Onhan arkkitehtuurimuseo yhdessä Alvar Aalto-museon kanssa ainut rakennusperinnön systemaattiseen tallentamiseen keskittyvä museo, ja se vastuulla on myös arkkitehtuuriaineistojen saavutettavaksi tekeminen, että monimuotoinen avaaminen niin ammattilaisille kuin suurelle yleisölle olisi helppoa. Jenni, sinun työstäsi on sanottu, että se herättää yhteiskuntamme ajattelemaan arkkitehtuuria keinona tasa-arvoistaa maailmaa, eikä syventää tämänhetkistä kahtiajakoa. Tätä tausta-ajatusta ajatellen, niin kuinka tärkeänä sinä näet, että museo tekee tutkimusta ja julkaisutoimintaa? Kuinka tärkeänä mä näen, että... Joo, mikä sen no, merkitys siis, on? Siis se on todella tärkeää ja miten mä nyt vastaan? Siis erittäin tärkeää toimintaa tehdään tällä hetkellä. Ollaan tehty aiemmin ja tullaan toivottavasti tekemään tulevaisuudessa. Ja kuten aikaisemmin sanoin, niin ainahan se pitää olla jollain tavalla liittyä siihen aikaan, että mikä se niinku tapa on ja mitä jää fyysisesti tai muistoksi, niin se voi olla erilaista eri aikakautena, mutta erittäin tärkeää ja näkisin, että se jatkuvuus on semmoista, mitä vasta jälkeenpäin ymmärretään. Tämän museon pitkä historia, maailman vanhin, jos nyt uskalletaan melkein sanoa näin, niin silloin suuri vastuu ja myös semmoinen niin kuin perusta, josta on helppo jatkaa. Mielenkiintoista toimintaa ja intohimoista toimintaa ja jännää nähdä, mihin suuntaan ollaan vielä menossa. Kyllä. Severi, sinulle sama kysymys. Onko se vastuu, onko se intohimo? No sanotaan, ennen kaikkea tuohon tutkimustoimintaan mun mielestä liittyy semmoinen kysymys, kun tämä on museo eikä toimintakeskus. Se on niin kuin tärkeä lähtökohta toisaalta, että se pidetään mielessä, että tämä on museo. Tämä liittyy meidän arkistoon, joka on erittäin vaikuttava määrältä, ja se liittyy tutkimukseen. Ja se liittyy ennen kaikkea sitten myöskin siihen, että mitä tämä tuleva arkkitehtuuri- ja designmuseo on. Ja kun siinä on kunnianhimoiset tavoitteet, niin mä käyttäisin ehkä tämmöistä purjehdusvertausta ja toteaisin, että mitä isommat purjeet, sen syvempi köli. Se tarkoittaa juuri silloin sitä, että tämä tutkimus ja arkistotoiminta on äärimmäisen tärkeä perusta kaikille tämän tulevalle toiminnalle. Navigare ne kesse est. Jakaako Asko tämän saman ajatuksen? Ehdottomasti. Tämä on ehdottoman tärkeä. Ja tulee mieleen erityyppisiä julkaisuja, jotka on niin vaikuttaneet omaankin tekemiseen innoittavasti. Meillä on liuta monografioita, enemmänkin voisi olla varmaan. Sitten meillä on näitä erilaisia teemoja ja sitten niin tämä suomalaisen arkkitehtuurin historia, mihin Severi viittasi, ne on kaikki tärkeitä. Sitten se, että täällä on mahdollista tutkia, niin sehän ei koskaan ainoastaan tutkijatutkijoita, vaan se koskee ihan tavallisia arkkitehtejä, jotka työskentelee rakennussuojelun
vanhojen rakennusten kunnostamisen, korjausrakentamisen perässä, että heilläkin on käytettävissään tämä sama materiaali. Sinne on tietyllä tavalla pääsy, niin tämä on hyvin tärkeä. Itselläni on ollut vähemmän tämän tyyppistä toimintaa tai suunnittelutehtäviä, mutta on paljon kollegoja, tunnen paljon kollegoja, jotka ovat toimineet näin ja toimivat jatkuvasti ja ovat lievästi sanoen huolissaan, onko tämä jatkossa mahdollista. Ettei käy niin kuin Ruotsissa, jossa vissiin, oliko siellä kuulin vaan, voi saa oikeasti, jos olen väärässä, että siellä oli tietty dokumentti, oli saatavissa vaan muutaman rajattuna tuntina viikon aikana tämä vastaava, että on hyvin rajallinen pääsy arkistomateriaaliin verrattuna tähän meidän museoon. No, jos käännetään katseemme tuohon kansainväliseen yhteistyöhön, niin miten teidän mielestämme, minkälaisia mahdollisuuksia se voisi tuoda niin museon tutkimus- ja julkaisutoiminnalle? Ja jos se tuo, niin mitkä olisivat ne oikeat tahot tai teemat? Kuka haluaa tarttua tähän? Oikeat tahot. Mä tällä hetkellä tiedän, että mun aikana niin tämän ICAMin jäsenmäärä oli joku 100-230. Mutta ja tietysti ne on niin kuin yksi semmoinen keskeinen toiminnan taho ja nämä ICAMin kokoukset, joissa tältä museon edustaja on ollut käynyt aktiivisesti, niin ne on tietysti sellaisia foorumeita, joissa juuri tämän tyyppistä tietoa vaihdetaan ja pystytään niin kuin neuvottelemaan, koska mä uskon aika paljon, että ton tyyppinen vuorovaikutus pitää olla suhteellisen niin kuin mutkatonta ja luonnollista, että se ei oikein niin kuin lähde sujumaan, jos ei ole henkilösuhteita, joita voi jossain kivassa tilaisuudessa niin kuin kertoa, että meillä on muuten tällaista ja kiinnostaako teitä tämmöinen tutkimusjuttu, kiinnostaako teitä olla yhteistyössä jossain tämmöisessä näyttelyssä tai jossain tämän tyyppisessä asiassa, että meillähän on ollut tämmöisiä yhteisnäyttelyitä. Viimeisenä isona oli tämä Eero Saarinen, jota tehtiin yhdysvaltalaisten tahojen kanssa yhteistyössä. Tämän tyyppiset asiat, niin ne on hyvin usein niin kuin syntyy hieman epämuodollisissa olosuhteissa, että tämän näkisin aika tärkeänä, että tämmöinen kontaktinpito on olemassa. Ja se tietysti tarkoittaa silloin sitä, että museon henkilökunta on niin kuin sillä tavalla meidän kannalta alansa huippua, että he tulevat kansainvälisesti arvostetuiksi. Että muutenhan tällaiset kansainvälisyyspyrkimykset on vähän ilmaan rakennettuja, niin kuin Münchhausen nostaa itseään peruvista helposti, jos se jää julkilausumeen tasolle. No, museolla on myös yli 30 000 nidettä käsittävä ja samalla Suomen laajin arkkitehtuurin erikoiskirjasto, jossa mekin tällä hetkellä keskustelua käymme. Ja meillä on täällä myös museosta muutamia näytteitä mukana. Mikä tämän kirjaston merkitys on ollut teille? Haluatko Jenni aloittaa? Joo, mä mainitsin aiemmin, että tämä on mulle semmoinen keidas, minne mä tuun, jos jää kävelen tästä ohi ja on vähän ylimääräistä aikaa, niin tietenkin nämä näyttelyt, mutta myös tämä kirjasto, niin tänne on helppo tulla ja helppo lukea viimeisiä julkaisuja ja jatkaa matkaa. Ja olen käyttänyt ja käytän tätä kirjastoa aktiivisesti. Ja nythän on Aalto-yliopistolla on arkkitehtuuri kirjallisuutta, mutta se on nyt yhdessä koko ison kirjaston kanssa vähän laajemmin, niin se tämmöistä omaa kirjastoa meillä ei enää ole siellä, vaikka paljon onkin, niin siinä mielessä toivon, että meidän opiskelijoitakin ja tutkijoita käyttää tätä, ja tutkijat tietenkin käyttää tätä paljon, niin on tärkeä paikka ja jollain tavalla mukava. Esitän tähän heti vielä jatkokysymyksen. Voisiko tämän kirjaston rooli jollakin tavalla vielä siis vahvistaa opiskeluissa? Voisi kyllä varmaan. Meillä on opiskelija täällä yleisössäkin, joka varmaan pystyisi vastaamaan vielä paremmin, mutta voisi jo varmaan semmoista yhteistyötä ja aktiivisia käyntejä täällä, niin voisi olla hyvä lisä siinä. Sitä on jonkun verran ollut, mutta voisi olla enemmänkin. Mites Asko, mikä merkitys kirjastolla on ollut sinulle? Suuri merkitys, varsinkin opiskeluaikana, jolloin täällä on tullut kahlattua yhtä ja toista.
eri harjoitustöiden ja yhteydessä ja erilaisia tekstejä laatiessa ja selityksiä laatiessa. Ja vaikkapa arkkitehtuurihistorian jatkokurssi Rooman reissua varten valmisteltiin hyvinkin tunnollisesti täällä perehtymällä niin, että kun meni paikalle, ei enää oikeastaan mikään yllättänyt, koska se oli täällä tullut jo tutuksi. Se on niin kuin yksi juttu. Nyt on tehtävä kuitenkin tunnustus, että tänä päivänä olen ollut vähän laiskempi käymään täällä. Täällä ei ole oikein ehtinyt siinä, mutta mulla on sellainen tunne, kun meidän toimisto on tässä ihan nurkan takana, että mua rauhoittaa suunnattomasti se, että tiedän, että se on tässä. Rauhoittaako se myös Severi sinua? Kyllä se rauhoittaa ja tosiaan nämä kokemukset on hyvin yhteneväisiä Jennin ja Askon kanssa. Mä olisin tässä yhteydessä ottanut esiin kuitenkin sen, että millä tavalla tämä kirjasto karttuu. Ja ottanut sen vähän laajemmasti. Mä en tiedä, mikä on tällä hetkellä tilanne, mikä rooli valiokunnilla on museolla. Se selviää tässä myöhemmin. Mutta ainakin omana aikana niin mä näin, että niillä oli äärimmäisen tärkeä merkitys. Näihin oli kirjastovaliokunta, arkistovaliokunta, näyttelyvaliokunta, johon kutsuttiin niin kuin jäseniksi henkilöitä, joilla tiedettiin olevan jonkinlainen kompetenssi siihen nimenomaan sen osaston toimintaan. Ja kirjastovaliokunta oli yksi, ja sen tehtävä ei suinkaan ollut nyökätä kirjaston pitäjälle, että kivat valinnat ja kaikki, vaan kysymys oli hirveän pitkälle siitä, että nämä valiokunnat toimi nimenomaan tämmöisenä, ne haali pitkin maailmaa, että tämmöinen kiinnostava julkaisu, oletteko nähneet, oli yksi, ja sitten mä muistan itse, että mä koen näyttelyosastolla, niin siitä oli valtava apu näyttelyvaliokunnasta, koska siellä oli aktiivisia ulkomailla kiertäviä arkkitehtejä, jotka saattoi tuoda niin kuin pinon näyttelyluetteloita, että kato noin. Eli sillä oli ihan selkeä merkitys, että se laajensi kauheasti niin kuin kunkin näistä, niin silloin kutsuttiin toimistoiksi. Eli kirjasto, mutta näyttelytoimisto ja tutkimustoimisto ja niin poispäin, niin niillä on hirveä merkitys, koska nämä ihmiset pystyvät haalimaan sitä tietoa niin kuin laajemmalti kuin mihin museohenkilökunta pystyy. Mä näkisin että tätä ei kannattaisi menettää, tätä orgaania tässä museossa. Siitä oli valtava apu ja jälleen kerran se sitoo sekä tutkijoita, että opettajia, että arkkitehtejä tähän toimintaan. Nämä kolme tahoa oli sellaisia, joista oli aina yksi henkilö läsnä kussakin näistä toimistoissa. Sekä näyttelyssäkin saattoi olla niin kuin henkilöitä, joiden tausta oli täysin tutkijan tausta ja näin poispäin. Ja täysin niin kuin aktiivisia arkkitehtejä niin kuin praktiikassansa, joilla ei ole mitään muuta kontaktia niin kuin asioihin, mutta tämä. Eli tämä on hirveän tärkeä mun mielestä, koska tällä saadaan niin kuin laajasti sitoutettua myöskin, paitsi että museo saa ihan kerta kaikkiaan kuuloarvosta informaatiota, niin se sitoo ihmisiä tähän toimintaan. Mä näkisin tätä kautta hyvin tärkeänä. Kyllä, kirjastossa sidotaan. Mennään kokoelmiin. Safa on yksi Suomen arkkitehtuurimuseon perustajajäsenistä. Ja museon kokoelmathan ovat syntyneet ja myös karttuvat muun ohella Safan tekemien lahjoitusten pohjalta. Safalaisten tekemiä, joo, kyllä vain. Ja museo on, kuten tässäkin keskustelussa on tullut ilmi, yksi maailman vanhimmista arkkitehtuurimuseoista. Ja museo kartoittaa suomalaisen arkkitehtuurin kansalliskokoelman, jonka ytimessä on arkkitehtuurin luovan prosessin tallentaminen. Asko, sinut tunnetaan asuntoarkkitehtuurin ja arkkitehtialan toimintaedellytysten pitkäjänteisenä kehittäjänä, ja uraasihan on leimannut ihan opiskeluajoista alkaa vahva sitoutuminen arkkitehtuurin alan toimintaedellytysten parantamiseen. Mutta entäpä museoiden kokoelmat itsessä? Mikä on sinun suhteesi museon kokoelmiin, ja oletko kenties käyttänyt kokoelmia johonkin tarkoitukseen? No, en ole aktiivisesti käyttänyt. Olen tietoinen niistä ja opiskeluaikana ehkä lähinnä ollut lähimpänä sitä käyttötilannetta, mutta tunnen tosiaan paljon kollegoja, jotka käyttävät. Paitsi on yksi tie, jota kautta mä käytän niitä, tulematta tänne Finna, eli tämä kuvapalvelu, joka on hyvin tärkeä. Se on niin kuin lähes viikoittain mulla käytössä. Eli täytyy tunnistaa, mitä kautta me niin kuin lähestytään museon kokoelmia. On hyvin tärkeä. Sieltä tekee löytöjä, esimerkiksi kun käy läpi, meillä on aika paljon ullakkohankkeita, niin selvitetään vanhojen rakennusten historiaa ja muuta, niin se on ihan luontevaa, että
että monipuolisesti on tarjolla näitä systeemeitä ja tilastoja. Ja hakusanat pitää vaan keksiä oikein, sitten löytyy. Se on yleensä ensimmäinen akilleen kantapää. Jennille sama kysymys, mutta muotoilen sen näinpä, että mikä on kokoelmien merkitys opetuksessa? No täältähän, tai niistähän meidän opiskelijat löytää ja opettajat ja tutkijat löytää tietoa. Et täällähän on, siis museollahan on aivan mahtava arkisto ja on mahtavat kokoelmat. Et on se sitten niinku piirustuksia, pienoismalleja, esineitä, valokuvia ja niin edes, ja tietenkin niinku kirjoja, niin tämähän on tämmöinen aarreaitta ja suht hyvin niin kuin löydettävissä kyllä ja suht hyvin niin kuin tänne pääsee, että se, että pääsee jopa hiblaamaan alkuperäispiirustuksia niin kuin vaan soittamalla tänne, niin onhan se aika ainutlaatuista. Onko Severi aarrearkun avaimet helposti löydettävissä sinun mielestäsi? Sanotaan nyt niin päin, että kun itse sain tutustua ja pääsin tutustumaan tämän arkiston ja kokoelmien laajuuteen, niin voi sanoa, että ihmetyksen valkoinen hanska meni ihmetyksen suuhun, sanotaan niin. Eli tämä on tosi laaja tämä arkisto, ja tähän tutkimukseen, kun mä viittasin äsken, niin se liittyy osittain juuri siihen, että ei täällä pystytä tällä henkilökunnalla, niillä resursseilla, ei pystytä oikeastaan paneutumaan siihen arkistoon siinä mittakaavassa, kuin mitä pitäis pystyä, ja se on musta semmoinen tärkeä puoli asiasta. Eli siellä on paljon tuntematonta aineistoa, joka odottaa tutkijansa ja tota noin niin kartoitusta. Merkitys on suuri. Se on, mä en tiedä paljonko tuolla on, siellä on valtava määrä, siis se on vaikuttava koko ajan määrä. Tulee lisää. Ja koko ajan tulee lisää, mutta se siis joo, eli meillä on maailmanlaajuisesti yksi ihan vaikuttavimpia kokoelmia. Entä onko sitten jotakin, mitä tulisi ottaa huomioon, kun uutta muotoilua ja arkkitehtuuria koskevaa yhteistä kokoelmapolitiikkaa aletaan laatia tuossa ensi vuonna? Mitä sinä pitäisi teidän mielestänne ottaa huomioon näin niin kuin ehkä tämän kartunnan osalta? Vähän niin kuin alkeellisestikin mieleen on tietysti digian haasteet ehdottomasti. Miten kun nykyään tämä luova prosessikin, vaikka sitä tehtäisiin vielä jopa niin kuin käsin, niin sitten se tallennetaan digimuodossa jo heti lähtötilanteessa. Ja miten tällaisia prosessikuvauksia, jotka meillä löytyy tällaisia luonnossarja vanhoilta mestareilta ja arkipäivän tekijöitä, miten tämän päivän tämmöinen vastaava prosessikuvaus ja kehittyminen tallentuu. Me vaan aina tallennetaan vanhan päälle ja sitten se katoaa se prosessi sinne alle. Se ei ole enää skissipinkka päällekkäin, vaan se on semmoinen päälle tallennettu tiedosto. Tämä on niin kuin yksi mielenkiintoinen juttu, ja mietin vain, että löytyykö tähän mitään sellaista tapaa. Sitten toinen juttu on sitten sellainen, ja me menemme tosi kauas ja tosi ylös, on se, että meillä on tuossa tämmöinen rakennetun ympäristön tietojärjestelmä, jonne syntyy sinne yhteen nurkkaan rakennusvalvonnoille tämmöinen digitaalinen arkisto. Jopa, saattaa olla jopa niin kuin mallinnettu arkisto, mutta alkeellisimmillaan se on tällaista PDF-muotoista tietoa ja tiedostoja ja muita, joka on siellä tietyllä logiikalla, kun taas täällä museolla se logiikka on jotain muuta. Ja nämä on varmaan sitten sellaisia mietinnän paikkoja, eli se, että tänä päivänä syntyy eri tavalla ja ehkä erilaisia vaatimuksia asettavia kokoelma-alkioita, joista osa varmaan saa vuosien saatossa sen arvokkaan arvion ja arvostuksen. Kokoelma-alkiot, uhka vai mahdollisuus? Palaan vähän tähän arkistokuvioon siltä tavalla, että mä joudun olemaan tässä vähän epäileväinen ja lähtemään siitä, että minusta koko digitointi on niin kuin mennyt överiksi ja luullaan, että se on tallennusmuoto. Minusta se on informaation vaihtomuoto, siis sillä tavalla, että ihmisillä on käytettävissään arkistosta digitoitua aineistoa,
Mutta sen ei pitäisi niin kuin noin museaalisessa mielessä olla se, jolla museo arkistoi omaa juttuaan, koska sen säilyvyys ja avautuvuus, sanotaan 50 vuoden kuluttua, voi olla aikamoisen mutkan takana. Eli tässä mielessä mun mielestä se fyysinen arkisto on sittenkin tärkein, ja onko sitten peräti niin, että pitäisi ottaa jopa siis tämän hetken digiaineistosta, jota varmaan museolle alkaa tulla, niin ottaa faksimilet ihan paperille, ja siis silloin ne säilyy jossain. Siis meillä on sama, ihan sama ilmiö, kun kaupunginmuseo tuossa takavuosina pyysi, että ihmiset kirjoittaa jotain. Kirjoittakaa mitä tahansa aamukahvista lähtien, koska meiltä alkaa kohta puuttua kirjoitettua dokumenttia. Meillä on kaikki on kohta niin kuin tuolla bittiavaruudessa meidän historia. Et sen takia se ei ole yhtään yksinkertainen kysymys, että kaikki vaan digitoidaan. Se on hyvä asia sillä tavalla, että se on tutkijoiden kätevästi käytettävissä, tietoa voidaan vaihtaa ja näin poispäin, mutta museon niin kuin pysyvänä arkistointimetodina, niin mulla on omat epäykseni siitä, onko se oikea tapa. Jenni, epäiletkö sinä digitalisaatiota? En ole nyt alan paras asiantuntija, mutta helposti löydettävä aineisto on tärkeää. Ja on moni näistä isoista maailman museoista digitoineet omaa aineistoa niin, että voi löytää sitä, niin kyllä mä näen, että siinä on suuri arvo. Mutta sehän ei poista sitä, että todennäköisesti tulevaisuudessakin tullaan säilyttämään sitä, joka ei ole digitoitu, mutta tänä päivänähän se, mitä tuotetaan, joka ei ole rakennettu, niin on digitaalisessa muodossa, niin siinä mielessähän niin kuin nämä ajat on erilaisia ja museo ja arkistointihan pitää niin kuin pysyä ajan mukana, mutta sehän ei siis tarkoita sitä, että sen jälkeen kun on jotain vanhaa tietoa niin kuin skannannut tai jollain tavalla digitoinut, et voi poistaa ne fyysiset asiat, mutta on, tänä päivänä on maailma on hyvinkin digitaalinen ja se, että millä tavalla sen niin kuin sitten pystyy dokumentoimaan niin, että se säilyy tulevaisuudelle, niin siinähän on moni tutkija. Sitä tutkii, minä en tiedä tarpeeksi, että mä voisin täällä yrittää viisastella. Tulevaisuudesta voimme aina vain jossitella, mutta lähdetään seuraavana hakemaan hieman narratiiveja. Museolla on ollut ja on yhä ammattikentälle ainutlaatuisen tärkeä rooli suomalaisen arkkitehtuurin esittelijänä ja arkistona niin kotimaassa kuin kansainvälisesti myös. Näyttelythän on yksi museotyön keskeinen toimintamuoto, jossa joudutaan jatkuvasti pohtimaan sitä, että miten esittää ja käsitellä arkkitehtuuria ja sitä rakennettua ympäristöä, jota ei sellaisena voi tietenkään tuoda museon sisälle, kuten tuossa äsken totesimme. Miten muotoilisin tämä ehkä näinpä, että miten te koette museon näyttelytoiminnan kehittyneen ajan kuluessa? Näettekö te siinä kehityslinjoja vai millä tavalla, onko se lineaarinen kehitys sitten vai miten Jenni, onko sinulla tähän yksiselitteistä näkemystä? Ei ole lineaarinen kehitys, ei varmaankaan. Kai me eletään semmoisessa pilvessä, että tietoa on ja otetaan, innostutaan jostain. Ja tänä päivänä, kun niitä niin kuin eletään eri kuplissa, niin se on vielä tärkeämpää, että jollain tavalla pystytään kehittämään sellaisia tarinoita ja esittämään asioita niin, että innostutaan, koska on niin paljon semmoista nopeata, josta pitäisi innostua heti. Ja nämä tarinat on aika monimutkaisia, mutta jos pystyy kertomaan ne ensin yksinkertaistamaan vaikeat asiat innostavalla tavalla, niin silloinhan on onnistuttu saamaan sitä yleisöä se yleisö ja käyttäjät ei kannata missään nimessä aliarvioida. Siksi jätetään myös jotain, jos huomaa, että ei ole substanssia.
Et pitää olla kirkas tarina, mutta sen alla pitää olla paljonkin tietoa, joka sitten pikkuhiljaa avautuu. Severi, sinulla on tähän tietenkin pitkä perspektiivi, niin miten no, näet joo, tämän asian? Jenni tuota asiaa varsin seikkaperäisesti jo selvitti. Yksi on ehkä juuri tähän narratiiviin liittyen, niin elämyksellisyys on semmoinen, joka tietysti jo tämä nykytekniikka tuo siihen lisää. Ja sitten toinen on taustatus. Sanotaan, että jos me lähdetään liikkeelle jostain 50-60-luvun näyttelystä, niin siellä oli arkkitehtuuriplanssit pantu seinälle ja sitten se loppu oli Sapienti, viisas ymmärtää vähemmälläkin, ei sitä tarvinnut selittää. Siinä on arkkitehdin nimi ja hemmetin hyvännäköiset kuvat. Jos et ymmärrä, niin ei auta mekkä. Mutta nykyään ollaan niinku selvästi menty siihen, että siinä täytyy olla tämmöinen vastaan tuleva, yleisöä vastaan tuleva juttu, ja nykytekniikka sen antaa siihen mahdollisuuden. Mites Asko, tullaanko siellä vastaan, kun käyt näyttelyssä? Itsekin tänne jo etukäteen kertonut, että ollaan päästy sitä pönötysnäyttelystä eteenpäin pikkuhiljaa. Tai ollaan päästy eteenpäin. Toki perinteisellekin on paikkansa, koska varsinkin originaalit aina säväyttävät. Et pitäisi erostaa, että mikä on sitä niin kuin tavallaan luova prosessin tallentamista, sen välitulosten tallentamista aitoina tuotteina, ja sitten on tämä näyttelyä varten rakennettu toisinto, joka tehdään sellaiseksi ymmärrettäväksi. Siinä voidaan käyttää näitä digimetodeja tai pienoismalleja, jotka tehdään vain näyttelyä varten. Ja sitten on toinen on ne pienoismallit, jotka on tehty sen työn aikana, joita on revitty, raastettu ja teipattu ja muuta. Eli tämmöisiä on kaksi eri näkökulmaa, ainakin kaksi eri näkökulmaa, jotain näiden välistä, että mitä ne näyttelyt tulee olemaan ja mitä niissä esitetään. Mutta varmaan tärkein osa tai tärkeämmäksi nousee koko ajan tämä osallistaminen, aktiivinen, kaikkien ymmärrettävissä oleva, havainnollistava materiaali, sen tuottaminen, sitä lähtökohtaisesta materiaalista. Tämä on niin tärkeä juttu. Ja tästä tuleekin mieleen sitten semmoinen, että kun meidän tilat on täällä kuitenkin vähän pikkuriikkiset, että välillä tuolla maailmalla, kun näkee joku oikein ison näyttely, niin olisi kiva saada tänne, niin mietit, että ei meillä ole tiloja. Eli tämä on tuttu juttu, tämä on vain niin tällainen käyttäjäkokemus, mutta sulla on varmaan niin toisenlainen kokemus siihen sama. Harmittaa. Toki se vaatii myös resursseja niiden tuominen ja vaihtokelpoinen, että voitaisiin täälläkin rakentaa sitten jotakin isoja juttuja vielä muualla. Tokihan meillä on ollut taidehallissa ja niin päin pois isoja näyttelyitä, mutta tämmöisen niin kuin, ikään kuin näyttelyvaluutan synnyttäminen täällä, jotta voitaisiin saada muualta myös tänne jotakin. Ja siellä voidaan myös oppia niistä näyttelytekniikoista ja tavoista, miten asioita havainnollistetaan. Muistan aikana, kun lapset oli ihan pieniä ja oli avattu justiinsa toi Tukholman arkkitehtuurimuseo uudelleen, niin se oli ihan mahdoton paikka, niitä ei mennyt saada ulos sieltä, koska se oli niin onnistunut se perusnäyttely. Se oli perustu pienosmalleihin ja havainnollistamisiin ja muihin. Jotain tämän tapasta meidän täytyy varmaan miettiä. Sitten vielä yksi, no okei, mä kerron myöhemmin ihan toisen jutun, mutta tässä niin lyhyesti tämä. Kiitos. Severi, onko se resurssikysymys? Ilman muuta se on resurssikysymys, joo. Näyttelyn tekeminen. Mä olisin ehkä tuonut esiin sellaisen käsitteen, joka noin ammatillisesti on kuitenkin hirveän tärkeä. Ja se on näyttelyarkkitehtuuri sellaisenaan. Ja se kuulostaa kauhean niin kuin elitistiseltä ajatukselta, mutta tosiasiassa siinä on kysymys kattamistaidosta, miten joku asia katetaan. Ja nyt me tullaan niin kuin toisaalta juuri siihen, että kuinka tuollainen näyttely välittyy, tai se aineisto, jota se näyttely esittää, että miten se välittyy. Niin siihen mun mielestä liittyy tämmöinen käsite kuin näyttelyarkkitehtuuri hirveän oleellisena osana. Ja se on vähän sellainen, että ennen minua ja mun jälkeeni, niin uskallan sanoa, että se on kuitenkin ollut sellainen, siis näyttelyosasto on ollut sellainen paikka, jossa niin kuin Jenni yhtenä on ollut niin kuin mukana luomassa sellaista, että kuinka asioita esitetään. Et se on kyllä ollut ihan framilla koko ajan. Et se ei ole pelkkää estetiikkaa se näyttelyarkkitehtuuri, vaan se on nimenomaan keskittynyt pohtimaan tätä, että kuinka nämä asiat saataisiin niin kuin esille yleensä. Katsojille tässä vaiheessa tiedoksi, että 10.10. eli noin kuukauden perästä käydään keskustelu, jossa pureudutaan vielä syvemmin tähän arkkitehtuurin representaation museonäyttelyissä. Kysyn teiltä kuitenkin vielä tähän liittyen sen verran, että minkälaisia tarpeita te tunnistatte siellä kentällä museon näyttelytoimintaa kohtaan? Voiko niitä lokalisoida jollain lailla, Asko? Tuli heti mieleen tämmöinen sellaiset näyttelymuodot ja tavat, joita voidaan jalkauttaa viedä eri puolille maakuntia. On mukava esimerkki muutaman viikon takaa Rantasalmelta, jossa paikalliset
ihmiset aktiivisesti halusivat juhlistaa Elina Saarisen syntymää 150 vuotta, koska hän oli syntynyt paikallisessa pappilassa ja kävi siellä kamarissakin sit siinä tilaisuudessa. Tähän liittyy se, että siellä oli näytteillä museolta pieni Elina Saaris katsaus. Ja se oli kirjastossa siellä parilla seinällä, parilla planssilla, ja se oli sen hyvä tapa levittää. Se oli ehkä näyttely teknisesti paras mahdollinen, mutta se oli sitä perustoimintaa ja nimenomaan lokalisointia. Eli mikä kytki Elina Saarisen, se havainnollisi sitä, miten Elina Saarinen kytkeytyy Rantasalmeen. Ja hienoahan tässä oli vielä, että se oli myöskin sitten synttärikahvit tarjottiin siellä kirjastossa sitten oikeana päivänä, siitä kun 150 vuotta oli tullut tästä Elielin syntymästä. Eli maakuntiin on niin kuin yksi viesti, myöskin tämmöinen näyttelyviesti. Joo, ja hienoa on aina silloin, kun on muut innostuu kuin arkkitehdit asioista, että on monipuolista ja jotenkin moniaistillista kokemusta kaikille, niin että muutkin kuin arkkitehdit innostuvat, että se on elämänmakusta, prosessin makusta ja jollain tavalla niin kuin semmoista avarakatseista, koska kyllähän meillä on vähän semmoinen, ja valitettavasti vähän syystäkin semmoinen norsunluutorni maine arkkitehdeillä, että ikään kuin me tiedetään ja muut ei. Ja siitä olisi kyllä mun mielestä todella hienoa päästä eroon niin, että arkkitehtuurihan on ainoa taidemuoto, joka vaikuttaa ihmiselämään koko ajan 24 vuorokaudessa ja syntymästä kuolemaan. Et siinä mielessä se on niinku ainoa taidemuoto, mistä ei pääse eroon, niin siinä mielessä se olisi sekä järkevää että kivaa, että kaikki olisi pääsisi siihen vaikuttamaan ja olisi kiinnostuneita siitä, koska se todellakin vaikuttaa meidän elämänlaatuun koko ajan. Ja varsinkin heikkoina hetkinä, kun tarvitaan lohtua, niin arkkitehtuuri voi olla se lohtu. Arkkitehtuuri on lohtu, kyllä. Oletko? Tuon lisänä vielä merkittäviin näkökulmiin niin sen, että tämä kuulostaa kauhean lattialta puhua ympäristökasvatuksesta, mutta mä sanoisin, että koulut on kauhean keskeisessä osassa siinä, että miten ihminen suhtautuu ympäristöönsä. Että me tiedetään esimerkiksi, että riittävän piittaamaton ympäristö aiheuttaa vandalismia ja taas sellainen ympäristö, joka viestittää, että se on tehty sinua varten, säilyy paremmin ehjänä. Se on niin kuin yhtenä lähtökohta. Sitten toinen on ollut sellainen, joka liittyy vähän laajemmin arkkitehtuuriin, ja se on niin kuin yhdyskuntasuunnittelun esittäminen suurelle yleisölle. Äärimmäisen vaikea laji. Meillä on ollut pari näyttelyä täällä, jossa me ollaan yritetty pohtia, että miten se tapahtuisi, mikä on esimerkiksi asemakaava suunnittelun kehitys, mitä siinä on tapahtunut. Jos ottaa konkreettisia esimerkkejä, niin ne hukkuu markettien mainoksia ja kaikkiin muihin. Että mä muistan, meillä oli Kirkkonummesta, jonka kaavalliset periaatteet ovat olleet varsin mielenkiintoiset, mutta ne pystyy esittämään vain tuollaisena palikkamallina, että näin sitä ajateltiin. Sitten kun menee paikan päälle kuvaamaan, niin sieltä merkkiä seasta ei näe mitään. Et se on mun mielestä yksi sellainen, että millä tavalla saataisiin niin kuin ihmiset oman arkiympäristön, tajuamaan omaa arkiympäristönsä rakennetta ja jollain tavalla niin kuin suhtautumaan siihen. Tämä oli mun mielestä sellainen, joka silloin tuli esiin, semmoisena, että yksittäisten talojen esittely tai arkkitehtuurin esittely sisustusten kautta, joka nyt on niin kuin television kautta ihan ylitarjontaakin, niin tämä normaali arki ulkoympäristö on se, joka mun mielestä ansaitsisi tulla vähän paremmin esitellyksi. Vaikea laji. Kiitoksia. Olemme käyneet hyvää keskustelua ja seuraavana olisi aika mahdollisten yleisökysymysten. Meillä on täällä pieni studioyleisö, joka on saanut tämän keskustelun aikana keksiä keskustelijoillemme kysymyksiä. Ja olisiko sieltä noussut jotakin mieleen huomioita tai kysymyksiä meidän keskustelijoille?
Jennille siitä, että miten paljon, onko edelleen olemassa semmoista, että tulee että joku ykköskurssi on ekskursiolla museolla tai mitään tämmöistä? On jonkun verran ja meillä on myös ollut näyttelyitä täällä. Nythän on tänä vuonna 120 uutta fuksia, niin puhuttiin, että tämä paikka on pieni, niin tietenkin tulee täälläkin vähän seinät vastaan, mutta on ollut keskustelua, että tänäkin vuonna tultaisiin, mutta vähän pienemmissä ryhmissä. Mites onks, tervetuloa. Niin, onko Safa mitenkään, niin kun, minkälaisia pohdintoja teillä on tästä uudesta arkkitehtuuri- ja design-museosta, niin onko tullut esiin mitenkään? No, ei mitään erityisempiä. Toki se, että se siellä säilyisi tämä nykyisen museon toiminnot niin kuin selvästi käytettävissä ja käytettävinä. Se on ihan selvä tämä ja näyttelytoiminnan suhteen on tietysti aina suuria toiveita, niin kuin kuuluukin. Ja on mielenkiintoista nähdä, miten tämä uusi museo kykenee sanottamaan, tuomaan esille ja yhdistämään suuren yleisön ja ammattilaisten näkökulmia. Ja itselle taas tuli mieleen sellainen, että voisiko jossakin näyttelyssä, me ollaan ainakaan aika vakavia näiden näyttelyiden kanssa enimmäkseen, ja voisiko jossakin näyttelyssä pitää kunnolla överiksi. Eli tavallaan tehdä sellaisia skenaarioita äärimmäisiin, vetää katsoa, mitä tapahtuu ja testata tällaisia ihan vaikka kieli poskessa välillä. Ihan käydä läpi, että mihin me voidaan joutua, jos ja kun. Mitä tapahtuisi, mikä meillä olisi, jos meillä olisi arkkitehtuurikoulutusta esimerkiksi täällä tai jotain vastaavaa. Tämmöisiä hurjia vetoja voisi välillä tehdä. Ne on aina kerrassaan loistavia ikään kuin tämmöisiä skenaarioita myöskin, mitä pystyy toteuttamaan. Ja kysehän on ennen kaikkea, sehän on museon monipuolisesta yleisötyöstä kaiken kaikkiaan. Ja monimuotoinen yleisötyö luo nimenomaan sitä aktiivista yleisösuhdetta ja tarjoaa museon jotenkin ainakin nykyisen strategian mukaan mahdollisuuksia merkityksellisiinkin kohtaamisiin arkkitehtuurin äärellä. Ja siellä on chattiin ei ole tullut tällä hetkellä kysymyksiä, joten jatketaan keskustelua. Minä saan mainiosta teitä vielä hetken aikaa tässä pitää. Kun museo palvelee ammattilaisia että suurta yleisöä, niin mitä toiveita tai tarpeita te tunnistatte arkkitehtuurin kentän näkökulmasta koskien museon ammattilaiselle tai vaihtoehtoisesti suurelle yleisölle suunnattua tapahtumaa toimintaa? Onko jotakin semmoista, missä museo voisi vielä petrata tämän suhteen? Mä en ehkä tuohon vielä vastaa. Mä olisin jatkanut tuosta Askon ajatuksesta siitä, että miten niin kun, että museo voisi olla sitä ja museo voisi olla tätä. Se on kyllä ihan totta. Mä oon itse joutunut ihan konkreettisesti kokemaan sen käytännössä, mitä se tarkoittaa. Siis, että tulee niin kun tämmöinen delegaatio, joka ilmoittaa, että meillä olisi niin kuin tämmöinen idea tästä näyttelystä, että tehtäisiin se niin kuin näin. Ja sitten on vähän aikaa hiljasta ja sitten ne alkaa niin kuin koota kimpsujaan ja mä käyn lahkeesta kiinni, että idean esittää takaisin. Että näin mitään, te ette näin. Ei voi tavallaan sillä tavalla lähteä, että tämä niukka henkilökunta pystyisi niin kuin ideoimaan kaikkea tätä, vaan siinä täytyy kyllä olla sitten niin kuin mä sain lahkeesta kiinni tämän tyypin, kiroilen, totesin, että kai se täytyy sitten itse tehdä, mä sanoin, niin täytyy. Mä saat kaiken avun meiltä. Eli alustana toimii. Joo, että me voidaan tarjota, taikka museo pystyy tarjoamaan, pystyy nykyinkin tarjoamaan kaiken asiantuntemuksen ja sen kapasiteetin, mitä sillä on, mutta että tämmöinen niin kuin verraton ideamylly, se ei oikein voi olla, se on epärealistista. Sitten olisi yleisökysymyksen vuoro. Luulen, että voit kyllä, minä toistan sen tässä myöskin. Joo. Semmoinen kysymys tässä oli museojohtaja ja kiitos keskustelijoille tässä vaiheessa äärimmäisen mielenkiintoisesta ja tärkeästä keskustelusta. Mulle tuli mieleen, että Juhani Pallasmaa tässä taannon yhdessä keskustelussa totesi, että hänen huolensa, ilmaisi huolensa siitä, että rakennustaiteen näkökulma on jäämässä nyt vähemmistöön ikään kuin muiden ilmiöiden vallatessa alaa myös kun museon näyttely- ja sisältötoiminnassa, niin miten haluaisitte niin kuin tätä rakennustaiteen näkökulmaa niin kuin, ajatella suhteessa nyt muihin ilmiöihin? Meillä on nuori arkkitehtipolvi, heillä on ehkä erilainen suhtautuminen arkkitehtuuriin niin kuin ylipäätään. Ja miltä tämä niin kuin muutos
mahdollinen muutos teidän silmissänne näyttää? Miten te tunnistatte tällaista muutosta ja mikä on tämän rakennustaiteen merkitys ehkä niin kuin tässä hetkessä tai tulevaisuudessa näiden haasteiden kesken? Toistan vielä kysymyksen tänne lähetyksen myöskin siellä. Museonjohtaja Karina Jaatinen kysäisi sitä, että keskustella sitä, että mikä on rakennustaiteen merkitys muiden ilmiöiden keskellä tässä ajassamme ja miten näette tulevaisuuden sen osalta? Haluaako joku aloittaa? Jenni, ole hyvä. No, mä voisin ehkä sanoa, että mun mielestä rakennustaiteen määritelmä kehittyy koko ajan ja muuttuu koko ajan kanssa. Ja ilmastonmuutoksen keskellä niin se arkkitehtuurin niin kuin rooli ja tehtävä, niin siinä mun mielestä rakennustaiteen määritelmä pitää ottaa nämä, jos oletetaan, että nämä kysymykset olisi jollain tavalla rakennustaiteen ulkopuolella, niin ainakin se on sitten mun mielestä vanhanaikainen näkemys siitä, että mikä rakennustaide on, koska rakennustaiteen pitää mun mielestä kehittyä tämän ajan kanssa ja miettiä, että miten se säilyy arvokkaana ja tärkeänä jatkossakin. Ja olen itse siis mun mielestä esteettinen kestävyys on todella tärkeä arvo, mistä puhutaan hyvin vähän, että jos ajatellaan niin kuin kestävää kehitystä, niin se on aika laaja käsite ja siinä on niin kuin sosiaaliset, taloudelliset ja niin edespäin ja esteettiset arvot ja siinä mielessä pitäisi niin kuin miettiä tätä laajemmin. Et jos ajatellaan, että rakennustaide olisi vain tilat ja muodot ja tällaiset ikään kuin perinteisemmät asiat, niin silloin on se on ehkä aikansa elänyttä näkemystä siitä. Miten vastamme Severi haasteeseen? Ensinnäkin lähtisin siitä, että pitää nyt ensin muistaa, että ei kaikki rakentaminen ole taidetta. Se on niin kuin lähtökohta. Jotkut luulee, että arkkitehtuuri tarkoittaa sitä, että kaikki nämä mökit tässä ympärillä ne on arkkitehtuuria. Ei suinkaan. Et nyt sitten tullaan siihen vaan, että mikä on tämän suhde, mikä on niinku rakentamisvolyymin suhde siihen, että kuinka suuri osuus siitä on sellaista, jonka voi katsoa täyttävän taiteen kriteerit. Siitä tässä kai on kysymys. Mä olen kyllä sitä mieltä, että mä olen huolissani, että se suhde alkaa kääntyä siihen päin, että täällä vaan rakennellaan. Ja yhä pienempi osuus tästä rakennetusta ympäristöstä täyttää kriteerit, taiteelliset kriteerit, rakennustaiteelliset ja arkkitehtuurin kriteerit. Tässä on se lähtökohtaus. Minusta se on tällä hetkellä se epätasapaino olemassa. Asko, miten epätasapainoa sinä suhtaudut? Melkein oppinoille, mutta uskon siihen, että tämä rakennettu ympäristö on meillä aina läsnä ja meidän pitää kohottaa sitä yleistä tasoa. Siinä olen sen verran samaa mieltä enemmän ja enemmän kaikkialla sieltä niin kuin sanotaan, sieltä vaatimattomaltakin tasolta ylöspäin, jotta me voimme hyväksyä ja elää sen kanssa kestävästi. Mutta tämä museon roolihan on sitten tuoda esille ehkä niitä parhaita ja kriittisoida sitä huonompaakin ehdottomasti. Ei se ole pelkästään parhaan esittelyä, vaan se on kriittinen lähestyminen siihen, mitä meillä ympärillämme on ja mitä puutteita mahdollisesti on, miten me voisimme parantaa sitä, herätellä kysymyksiä. Ja on totta, niin kuin Jennikin sanoi, että tämä tietyt esteettisetkin määreet on menossa osittain uusiksi tänä päivänä. Se, että me säilytämme jotakin, ehkä me modifioimme asioita eri tavalla kuin ennen. Ainahan on modifioitu vanhaa rakennuskantaa ja käytetty uudelleen ja kierrätetty uudelleen. Ja kysymys ei ole pelkästään niistä hirsirakennuksista, vaan meillä on jo Roomassakin näemme monen kertaan kierrätettyjä rakennusmateriaaleja ja muita. Eli se, että me joudumme miettimään tämän rakennustaiteen syvintä merkitystä joka päivä uudelleen. Ja jos me haluamme olla kunnianhimoisia, niin me nimemme sen rakennustaiteeksi sen, mikä siellä on sitä parasta ja pyrimme tuomaan sitä yleistä tasoa ylöspäin. Nyt olemme siinä alhossa, välillä tuntuu siltä, mihin Severi viittasi, että tämä pitää nyt katsoa uudelleen ja eteenpäin. Ja ehkä pyrkiä kaivamaan sieltäkin se potentiaali ja viedä sitä eteenpäin ja tavallaan jatkaa jatkossa eteenpäin sitä, missä me olemme olleet.
Niin ja miettii niitä mittareita, että et kun mietitään, että mikä on parasta, niin, niin mitkä ne mittarit siinä sitten on. Mä olisin ehkä tuonut kuitenkin, jotta se taideosuus siinä ei jää liian abstraktiksi, niin mä ottaisin kyllä ihan lähtökohdaksi sen, minkä Alvar Aaltokin, eli ihminen, se, joka on niin kuin inhimillisesti ottaen, ottaa huomioon ihmisen ja jonka ihminen kokee itse sympaattisena, niin, niin siinä ollaan jo hirveän lähellä sitä niin kutsuttua rakennustaidetta. Varmaan se inhimillinen mittakaava, inhimilliset asiat, kaikki nämä tällaiset tietyt peruslähtökohdat. Niin ja jotta ihminen voi hyvin, niin, niin koko biodiversiteetti kyllä, pitäisi kyllä voida hyvin. Et siinä mielessä se ei voi niin kuin erottaa tavallaan ihmistä niin kuin muusta luonnosta. Joo, eikö toi on ehkä just se, mikä niin kuin laajentaa tätä käsitettä, mutta edelleen me ollaan silloin niin kuin siinä ytimessä, että mikä tässä on sitä taidetta, niin se on ehkä juuri tuolla tavalla laajentuva. Joo, eikä tehdään niin kuin arkkitehtuuria tehdään ihmisten kanssa ja luonnon kanssa, ei ihmisille ja luonnollisesti tämmöisissä rajoissa, vaan luonnon kanssa. Nämä on varmaan ne tärkeimmät viestit tällä hetkellä, mitä voi, niin kuin esimerkiksi museonäyttelytoiminnassakin voisi tuoda esille tai tarkoitus on jatkossa tuoda. Sullahan on, Jenni, näistä ystäviesi kanssa tästä Afrikka-projektista nimenomaan tämän vuorovaikutuksen tiimoilta niin aika paljon kokemusta, koska mä olen kyllä samaa mieltä Askon kanssa siitä, että tuo vuorovaikutus on yksi semmoinen uusi avaus arkkitehtuuriin, rakennustaiteeseen. Kerro vähän siitä. Jaa, no nyt meillä ei ole varmaan niin paljon aikaa tässä enää, mutta se on kyllä niin kuin siis, tullut mun mielestä kaikkialla niin tämä vuorovaikutus asiakkaiden kanssa ja käyttäjien kanssa niin saanut hirveän tärkeän roolin. Ja siinähän on myös se omistajuuden tunne, joka on niin kuin todella tärkeä, että jos voidaan hyvin, niin otetaan ympäristö huomioon ja jos ympäristö tuntuu jollain tavalla niin kuin omalta tai ainakin niin, että on tervetullut siihen ympäristöön, niin sit tekee niin kuin pitää huolta siitä ja tämä huolenpito meidän ympäristöstä on se sitten niin kuin rakennettua tai luonnon ympäristöä, niin onhan se joku tommonen niin ihmisenä olemiselle, niin se on mun mielestä semmoinen niin kuin perustaito, joka kertoo, että ihmiskunta voi hyvin, jos ottaa pitää huolta ympäristöstä. Ajatuksesi jatkona, että mitä tuo rakennettu ympäristö viestii. Ja että siinä on yksi ydin sillä, mitä säkin tarkoitit tuolla arkkitehtuurilla. Miten se viesti saattaisi olla juuri se rakennustaidessa. Niin mulle arkkitehtuuri on jollain tavalla niin kuin rakennettu kuva meidän arvoista ja meidän ajasta. Et se, joka jää niin kuin tuleville sukupolville. Mitä me ikinä suunnitellaankaan, niin se on kuva siitä, minkälaista on olla ihmisenä juuri tänä päivänä. Ja siitä meidän pitäisi niin kuin mun mielestä ottaa enemmän vastuuta kuin mitä tällä hetkellä otetaan. Kyllä, meillä kaikilla on jokin kosketus ihmisyydestä, näin voisi sanoa. Viimeinen klousaava kysymys keskustelijoillemme. Mitä arkkitehtuurimuseon perinnössä on sellaista, joka olisi tärkeää pitää mukana myös uuden museon suunnittelussa? Ja toivoisin tämmöisiä lyhyitä, tiiviitä vastauksia. Haluaako Asko aloittaa? Aikaisemmin jo vilauttaa, että tippaakaan ne jättäisi pois. Mutta toki jos vakavasti meitä, niin se ydinasia ovat kokoelmat, tutkimus ja toimiva näyttelytoiminta. Täällä on ollut muitakin sivuhaareja aina välillä ja tuossa äsken keskustelussa, että vilahtaa, mutta sitten niitä voidaan kannatella, kun se lähtee elämään omilla siivillä. Kasvatus on ollut muun muassa yksi asia, joka on aina ollut tässä museon liepeillä ja kuuluu edelleenkin museotoimintaan sen puoleen, mutta kuka kantaa päävastu sitä, niin on eri juttu. Mutta tosiaan nämä perusasiat. Severi. Arkkitehtuurimuseo. Se oli lyhyesti ytimekkäästi. Entäs Jenni? Ymmärrystä historiasta, jotta pystytään ymmärtämään tulevaisuutta. Erinomaisia vastauksia. Kiitos teille keskustelijat. Kiitos Jenni Reutter, kiitos Severi Blomstedt, kiitos Asko Takala. Ja kiitos teille hyvät katsojat myös
seuraamisestanne siellä lankojen päässä, että olitte aktiivisesti mukana. Ja tervetuloa seuraavan kerran vajaan kuukauden päästä, tiistaina 10. päivä lokakuuta 3A Talks-keskusteluun, ja tuolloin keskustelemmekin arkkitehtuurin representaatiosta ja esittämisestä museo- ja näyttelykontekstissa. Pakko mainostaa totta kai vielä, osallistukaa ihmeessä myös muihin museon järjestämiin todella mielenkiintoisiin tapahtumiin. Esimerkiksi heti nyt lauantaina 16. päivä syyskuuta olisi Vuotalolla ja verkossa seurattavissa tämmöinen debatti 1970-luvun arkkitehtuurin aatteesta ja arjesta tänään. Kiitoksia myös minun puolestani ja oikein mukavaa illan jatkoa teille kaikille.